Opettajana sinulle on tuttua, että oppijoiden väliset erot oppimisessa ovat suuria. Millaista opetusta tarvitaan huomioimaan yksilöllisesti kaikkien opiskelijoiden oppimista? Opettajajohtoista opetusta on vaikea eriyttää riittävästi. Kaikille sama opetus palvelee opiskelijoista vain osan oppimista, ja suuri osa opiskelijoista ei opi niin hyvin kuin olisi mahdollista. Osa opiskelijoista ajautuu paniikkivyöhykkeelle ja lannistuu. Osa opiskelijoista jää mukavuusvyöhykkeelle oppimisessa eikä kehitä osaamistaan niin hyvin kuin voisi. Oppimisen yksilöllistämisessä eriyttämisen tarve on ilmeinen, mutta ratkaisut tuntuvat käytännön opetus- ja ohjaustyössä usein mahdottomilta toteuttaa. Tällöin tarvitaan samassa ryhmässä opiskeleville oppijoille sekä yhteistä että yksilöllistävää ohjausta, jotta kaikki oppijat voivat saavuttaa tutkinnon perusteissa määritellyn osaamisen. Ja samaan aikaan joidenkin oppijoiden osaamista voidaan myös syventää tai viedä pidemmälle. Ryhmässä oppijoiden yksilöllisen oppimisen mahdollistavat muun muassa tavoiteoppiminen, parityöskentely, rinnakkaisryhmät, työskentely teemapisteissä ja vertaistuki oppimisessa. Oppimista yksilöllistävän ja eriyttävän opettajan ja ohjaajan tulee siis luoda opetuksessa ohjauksen ja oppimisen rakenne, joka mahdollistaa kaikkien oppijoiden yksilöllistämisen tarpeet. Lisäksi opiskelijoiden tulee oppia uudenlaisia työskentelytapoja uudenlaisissa oppimisen ympäristöissä ja tulla tietoiseksi omasta oppimisestaan ja osaamisen kehittymisestä opintojen aikana. Oppijalle voi olla haastavaa irtautua turvallisesta opettajajohtoisesta oppimistyylistä, jossa oppija on vastaanottavan ja opetettavan roolissa. Tällöin tarvitaan opettajan ja ohjaajan määrätietoista ohjausta kohti aktiivista oppijan roolia. Oppijoiden työskentelyssä yksilöllistäminen ja eriyttäminen tarkoittavat opiskelijoiden aktiivisuuden lisääntymistä ja yhä autonomisempaa roolia oman osaamisen kehittämisessä. Aktiivinen toiminta tukee omakohtaisuutta ja itseohjautuvuutta ja pitää yllä opiskelijan motivaatiota ja uteliaisuutta. Se mahdollistaa merkityksellisyyden kokemukset useammalle oppijalle verrattuna aiempaan opettajajohtoiseen opetukseen, jossa opiskellaan samaan tahtiin. Kaikkien opiskelijoiden opiskelutaidot ja motivaatio eivät ole riittävällä tasolla itseohjautuvuutta vaativaan oppimiseen. Tämän vuoksi opiskelutaitoja on harjaannutettava riittävälle tasolle, jotta oppiminen onnistuu ja osaaminen kehittyy. Itsenäiseen työskentelyyn täytyy siis ohjata ja oppia kasvaa siihen vähitellen opintojen aikana. Yksilöllinen oppiminen on yksi tapa eriyttää. Tällöin opiskelijalle on tarjolla uuden asian oppimisen erilaisia lähteitä, kuten videoita, verkkoluentoja, pelejä, artikkeleita ja oppikirjoja. Opiskelijat etenevät opinnoissa omassa tahdissaan ja opettajan rooli on ohjata ja tukea heitä oppimisessa. Opettajan rooliin kuuluu edelleen oppimisen tavoitteiden asettaminen yhdessä oppijan kanssa, oppimaan ohjaaminen, oppimisen edistäminen ja ohjaava arviointi. Opettaja ohjaa opiskelijoita oppimisessa henkilökohtaisesti tai pienemmissä ryhmissä heidän tarpeidensa mukaan. Näin jokainen opiskelija saa yksilöllistä ja heille sopivaa opetusta ja oppiminen edistyy kunkin omien tavoitteiden mukaisesti. Yksilöllisen oppimisen malli vaatii opettajalta ennakointia ja hyvää suunnittelua ennen opintojen alkamista. Jokaisessa opintokokonaisuudessa on asioita, jotka kaikkien on osattava, jotta osaamiseen ei jää aukkoja ja myöhemmässä vaiheessa uuden asian oppiminen mahdollistuu. Nämä asiat muodostavat opeteltavan asian ydinosaamisen, joka pitää hallita, jotta voidaan oppia lisää. Opetuksessa ensimmäinen tavoite on, että opintokokonaisuuksissa tunnistetaan ydinosaaminen, joka kaikkien on osattava, ydintaidot. Ydintaitojen ympärille rakentuvat hyvän osaamisen taidot, jotka ovat näitä perustaitoja laajemmat. Opiskelija osaa tällöin soveltaa tietoja ja taitoja, analysoida ilmiöitä tai asian syy-seuraussuhteita niissä tilanteissa tai työtehtävissä, joita opintokokonaisuudessa on tarkoitus oppia ja osata. Samalla oppija harjaantuu erilaisissa oppimisstrategioissa ja oppii arvioimaan omaa osaamistaan sekä suunnittelemaan omaa oppimistaan tavoitteellisemmin.
Soveltavat taidot osaava opiskelija harjoittelee asian soveltamista erilaisissa tilanteissa ja ympäristöissä. Hän osaa analysoida ja arvioida oppimaansa ja esimerkiksi ohjaamaan tätä asiaa muille. Soveltavassa osaamisen tasossa materiaaleissa voi käyttää vaativiakin materiaaleja ja ympäristöjä, sillä opiskelija tunnistaa aineistoista oleellisen ja osaa soveltaa osaamistaan erilaisissa ympäristöissä. Kaikkien oppijoiden oppimisen yksilöllistämiseen tarvitaan opettajalta ja ohjaajalta rohkeutta ja valmiutta käyttämiensä opetus- ja oppimismenetelmien arvioimiseen. Opettajana ja ohjaajana voit yksilöllistää opetukseen ja oppimiseen käytettävää aikaa, opittavan asian syvyyttä tai laajuutta, oppimiseen käytettäviä oppimisympäristöjä, menetelmiä, työtapoja tai materiaaleja. Opettajalla tulisikin olla materiaaleja, ja hänen tulisi mahdollistaa yksilöllistä oppimista niin paljon, että oppilaan on todella mahdollisuus käyttää tarvitsemansa aika ja harjoituksen määrä yksilöllisesti asian oppimiseen. Osa opiskelijoista hyötyy esimerkiksi strukturoiduista tehtävistä ja niihin liittyvistä kysymyksistä enemmän, ja osa taas omaksuu ydinosaamisen nopeasti ja tarvitsee mahdollisuuden kehittää osaamistaan pidemmälle. Kaikki opiskelijat eivät siis tee kaikkia tai samoja oppimiseen liittyviä tehtäviä. Oppimistehtävistä voidaan valita oppijan tavoitteisiin ja osaamiseen sekä oppimistyyliin sopivimpia. Oppiminen yksilöllistetään osaamiseen ja tavoitteisiin perustien ja osaamista kehittäen. Siksi ohjaava arviointi ja itsearviointi ovat osaamisen kehittymisen tukena opintojen aikana. Oppia voidaan ohjata harjoittelemaan lisää vaadittavaa asiaa osatakseen sen tai siirtymään eteenpäin. Tällöin opettajan rooli oppimisen ja osaamisen arvioinnin ohjaajana korostuu. Oppijan tavoitteisiin opintokokonaisuudessa voi vaikuttaa hänen elämäntilanteensa, osaamisensa, terveystilanteensa tai joku muu tekijä. Näin opintokokonaisuuden aikana voidaan edetä joustavasti, tavoitteellisesti ja yksilöllisesti osaamisen kehittämisessä. Yksilöllinen oppiminen sisältää myös ajatuksen yhteisöllisestä oppimisesta ja yhdessä tekemisestä, koska tavoitteena on, että oppijat opiskelevat myös yhdessä auttaen toisiaan. Tämä ohjaa keskeiseen työelämätaitoon, eli työskennellään yhdessä ja ratkaistaan yhdessä asioita tai ongelmia.